Oikein mahtavaa sunnuntai aamua kautta iltapäivää tai mitä vaan aikaa sunnuntaista tai mistä tahansa viikonpäivästä. Olipa hyvä intro. Mutta siis, minä olen Ville ja sinä katselit video unboxeria. Joo, kuten kuvasta näkyy, niin meikäläinen on palannut taas karon tyköön vähän kotikonnuille. Ja siinähän on nämä kolme laatikkoa tuolla ihan uloimpana, mitä mä sitten karopojalta hain sitten taas vähän unboxattavaa, että ensin inboxataan ja sitten unboxataan, että eikö näin se mene se homma. Mutta kyllähän siinä on vähän taas unboxattavaa on kyllä jäljellä, että ei tästä matsku kyllä niin kuin sillain äkkiä kesken lopu kyllä. Semmoista mä tossa niin kuin vielä ilmoitusluontoinen asia ennen kuin käydään tämän lootan kimppuun, niin, niin mä ajattelin, kun oli toi live-lähetys silloin vappuna, niin seuraava live-lähetys ajattelin näin alustavasti, niin pitäisin tossa 26. päivä lauantaina, vaikka alkuillasta 5-6 aikaan tai jotain semmoista, mutta en nyt ihan vielä lupaa varmaksi tätä, mutta alustavasti pistäkää kalenteriin. Tietysti jos mulla tulee joku yllättävä meno tai joku semmonen, niin sit se on peruttu, esimerkiksi joku huippumalli, vaikka haluaa viedä mut treffeille tai jotain vastaavaa, niitähän yleensä sattuu. Mutta jos joku tämmönen justiin tän tyylinen force majeure siihen tulee, niin niin sitten ei pidetä. Mutta alustavasti 26. lauantai, kello 18, riike. Mulla on yksi itse asiassa mulla on siihen hyvä teemakin kyllä mietittynä sitten. Mutta sen näette sitten. Hei! Mennään katsoa laatikkoa, koska mail callissa mulla ei ole tällä kertaa mitään, mikä on ihmeellistä, koska siis hyviä titteleitä on tulossa, mutta ne ei ole nyt vielä saapunut, joten niin kuin nyt on vain tämä loota ja sitten niin tietysti supersäkissäkin perinteisen tapaan on jotain oikein mielenkiintoista. Alright, aletaan unboxaamaan. Joo, nonne. Ja siihen tulee heti aluksi väkivaltavideo, Fist Fighter, ei armoa. Matias Hues näyttelee pahista. Matias Hueshan on tuttu muun muassa elokuvassa Dark Angel, missä se oli Dolph Lundgrenia vastaan. Näytteli avaruuden huumekauppiasta, jota vastaan sitten Dolph Lundgren ottaa yhteen. Ja Dark Angel on loistava filmi. Mutta tästä mä en kyllä nyt muista. Siis mä oon joskus tyyliin 20 vuotta sitten varmaan nähnyt, että kaverillani Tomilla oli tää UK-kasetti ja me katsottiin se. Mutta mä en kyllä suoraan sanonut muista tästä yhtään mitään. Mutta tuttuun tapaan siis leikattuhan tämä Finkinon julkaisu on, koska Suomen videosensuuri elokuvatarkastamo, niin ne suorastaan järjestelmällisesti vainosi tämän tyylisiä areena, tämmöisiä laittomiin areenatappeluihin sijoittuvia elokuvia, ja Fist Fighter ei ole poikkeus. Tämä on saksittu, en tiedä kuinka paljon, mutta löysin tiedon, että on saksittu, tarvii joskus myöhemmin tutkia, mutta sen semmonen on Fist Fighter, ei sentään Fist Fuckeri, no. Haamu Hotelli, oho, Better O'Toole, Steve Guttenberg, Daryl Hannah, no niin, tässä on just tämmönen varmaan Ghostbustersia imitoiva yliluonnollinen komediaelokuva. Onko tätä joku nähnyt? Meinaan mä en. Tää on mulle ihan tuntematon tuttavuus, tää tämmönen elokuva. Mutta niinku hyvät näyttelijät siinä on. Daryl Hannah, Steve Guttenberg ja Peter O'Toole. No, tää vaikuttaa kyllä vähintäänkin mielenkiintoiselta. Ja siis tämäkin on Finkinon kasetti ja Imperial Entertainment-alaryhmästä, eli siis Imperial Entertainment on joku tämmönen lafka, millä on tommonen logo, ja se on hyvin näkyvästi tässä kannessa toi logo kyljessä siis. Joo, mutta Haamuhotellista, niin en osaa sitä elokuvasta itse elokuvasta sanoa mitään, koska sitä en ole nähnyt ikinä. Tämä valitettavasti joskus nähnyt, voi saatana, tää on paska. Niin kun tää on justiin parodia elokuvasta Uhrilampaat, ja se on nokkelasti nimetty The Silence of the Hams. Ja suomentajakin on ollut hyvin nokkela ja on keksinyt tähän Tuhrihampaat nime. Eli siis tämmönen idioottikomedia, tyyli just näitä Leslie Nielsenin näitä vitu 5 pennin paskakomedioita, mitä se tehtaili sitten Mies ja alastomien aseitten jälkeen,
Tämä on just sitä, mutta tämä on pre-sellainen, että tämähän on tehty, niin kuin, koska tämä on tehty 93, että niin kuin, ei ollut vielä tehty Spy Hardia tai mitään semmoista Leslie Nielsen hirveyksiä, mutta niin kuin, ei tämä juuri yhtään parempi ole. Muistaakseni tässä ei ollut mitään hauskaa, vaan niin kuin, tosi lapsellista huumoria, ehkä nyt muutaman hyrähdyksen sitä saattoi saada. Mutta tavallaan tämä voisi kyllä niin kuin, olla paikallaan, katsastaan kyllä uudestaan, koska tässä saattaa olla semmoista niin kuin ysärinostalgiaa kyllä se saattaa ehkä jopa herättää, koska tämähän parodioi paljon muitakin kuin uhrilampaita. Tämä parodioi, kuten kuvasta näkyy, Basic Instinctia ja mun mielestä Psycho kanssa parodioi. Mutta joo, kenties sen voisi katsoa uudestaan, koska niin kuin esimerkiksi Loaded Weapon, mistä me muuten puhutaan seuraavassa hikiset Leffanörtit seasonissa, niin minä siitä pidin, vaikka se on yleisesti kyllä, juu, minä tiedän, että yleisesti kyllä niin kuin paskaksi tuomittu elokuva, mutta niin kuin, siinä on mulle nostalgia-arvo. Joo, mutta kenties sen voisi katsastaa. Ehkä. Sitten joku kesytön veri. Joku tämmönen draama, jälleen kerran Imperial Entertainment, mikä muuten oli myös Tuhrihampaat, oli Imperial Entertainmentin filmi. Tää on joku tämmönen draama, elokuvia, tositapahtumiin perustuva, ei sano mulle yhtään mitään, mutta ilmeisesti kyseessä on joku tyypillinen tämmönen nuorisotarina, missä kaksi poikaa sitten varmaan niin kuin vahingossa murhaa jonkun tyypin, ja sitten hän lähtee road tripille tai jotain vastaavaa. I don't know. Sitten Kuolema odottaa. Anthony Perkins, no perkeleen Perkins, saakeli. Vankilan muurien sisällä odottaa tappaja seuraavaa uhria. Tuntuu vähän Prisonilta tää. Renny Harlinin Prisonilta, mutta niinku mitä, mä en oo kyllä tämmöstä katsonut. Filmiryhmä tekee elokuvaa vanhassa vankilassa, joka on suljettu vankilakapanan vuoksi. Kapina puhkesi yhden kuolemantuomitun massamurhaajan kadottua, ja suurellisesta huolimatta miestä ei ole koskaan löydetty. Okei, no sen kyllä tietää sitten, että missä tämä murhaaja lymyilee. Se saattaa ehkä olla vankilan muurien sisällä, jos mulla yhtään on tämmöistä kutinaa, että niinku, mitä tämmöisessä elokossa voi tapahtua. En tiedä, kyllä näytteleekö Anthony Perkins tätä murhaajaa. Sehän kyllä sopisi siihen hommaan, se poika tykkää näytellä murhaajaa. Mutta siinä paha, missä mainitaan, eli äskenhän tuossa mä puhuin Tuhrihampaista, mutta onhan täällä Uhrilampaatkin sitten. Eli Jonathan Demme, klassikko sarjamurhaaja elokuva, varsin pätevä elokuva, eikä vähiten Jodie Fosterin ja Anthony Hopkinsin suoritusten ansiosta. Tietysti tämä ei kyllä varmasti niinku minkäännäköistä esittelyä kaipaa. Kaikki ovat nähneet Uhrilampaat ja kaikki pitävät Uhrilampaasta. Mutta tämä tietysti VHS, onko tämä joku 50 sekuntia leikattu? Siis niin voi vittu, että ne sai niin tästäkin elokuvatarkastamon aksittua sen verran pois. Eli siis mä muistan silloin, kun tämä tuli vissiin telkkarista silloin aikanaan, ja se oli K-18 elokuvissa, se oli kova juttu, mutta niin kuin, ei tämä kyllä siihenkään aikaan, kun mä oon tämän ekan kerran nähnyt, ei tämä kauhean graafiselta silloinkaan kyllä tuntunut. Että mun mielestä se oli vähän hätävarjoidun liiottelua kyllä tämä K-18 tällä. Siis tässä on muutama verinen kohtaus, se missä se Anthony Hopkins, Hannibal Lecter siis pakenee sieltä vankilasta, niin se on jossain määrin ehkä semmoinen brutaali, mutta niin kuin, Ei sitä nyt olisi tarvinnut kyllä, että ihan K-16 kamaa se olisi niin kuin voinut silloin mennä. Mutta se oli sitä aikaa, nyt on tätä aikaa. Sitten Vaaran polttopisteessä. Peter Weller, katos, joo, Robocop on siinä. Ja sitten joku Kelly McGillis, joo, kiihkeessä ja jännittävässä elokuvissa. Onko tässä kyseessä? Kenties eroottinen rilleri saattaa hyvinkin olla, joo. Tämä genre on kyllä vähän semmoinen, mikä ei kyllä ihan ole kyllä niin kuin todellakaan mun niin kuin lähellä sydäntä, oikeastaan aika helvetin kaukana siitä. Mutta on siinä sentään Robocop, niin jotta siinä on edes jotain niin kuin mielenkiintoista. Näitähän just tehtailtiin 90-luvun alussa varsinkin niin kuin tosi paljon tämmöisiä eroottisia jännäreitä ja tämmöisiä. Ne oli silloin siihen aikaan suosittu. Mikä vuosi se on? 89, joo. Mutta hei, perustuu Elmore Leonardin jännitysromaaniin. Eli siinä sentään voi olla ihan kohtuullinen käsikirjoitus. Sitten Renegades, Kiefer Sutherland ja sitten Lou Diamond Phillips. Oho.
Tämä on ilmeisesti joku aktion elokuva. Heillä oli kaksi syytä kostaa mafialle. Mä voisin arvata, että näytään kyttiä sitten varmaan. Sujuva ja hyvin tehty toimintatrilleri. Suosikkotähdät elokuvasta Young Guns toimivat nyt lain oikealla puolella. Nonni, mä arvasin, ne on kyttiä. Ok, mutta joo, siis en ole tätä nähnyt muistaakseni ainakaan, mutta näyttää hyvin vahvasti tusina tuotteelta. Ja sille se nimenomaan haiseekin. Joo. Renegades. Tämä ei sentään ole se Lorenzo Lamasin sarja. Se oli Renegade. Joo. Voi helposti sekoittaa kyllä nämä. Sitten. Spake Camp, eli Space Camp, matka tuntemattomaan. Joo, tämä on hyvinkin tuttu kansi videovuokraamoista, mutta en kyllä muista, olisin ikinä katsonut tätä. Mutta miksi en olisi, koska siinä se varmaan niin kuin mennään kyllä kuitenkin spaceen ja näähän avaruusfilmit on aina kyllä meikäläisen sydäntä lähellä kyllä. Mutta tämä selvästi on, niin kuin, tämä on joku tämmöinen nuorisofilmi, että en tiedä kyllä yhtään mistä tässä on kyse. Heittäkää kommentti, jos kannattaako mun katsoa. Siellä on muuten näissä videoissa ihan kivasti kommentteja, että niin kuin, tyypit, jotka katsoo näitä, niin siellä kommenteissa suosittelee sitä, että kannattaako mun katsoa. Joten hei, heittäkää kommentti, että kannattaako Vilhon katsoa Spake Camp. Joo. Sitten. Lain pyyveli, Nick Nolte, Timothy Hutton ja Armand Assante. No siinä on ainakin kaksi kovaa näyttelijää kyllä heti. Tätä kolmatta mä en yhtäkkiä tiedä, mutta... Ja sitten Sidney Lumet-elokuva. Joo, eli hyvät tekijät on tässäkin kyllä. Ja, joo. Etsivä Mike Brennan, Nick Nolte kuuluu niihin poliiseihin, joita työtoverit ihailevat ja rikolliset vihaavat. Kun puertoriikkolainen huumevälittäjä Vasquez ammutaan ja kaikki näyttää rutiinijutulta ja Brennanin osuu selvältä itsepuolustukselta. Syyttäjä alkaa jotain hommaa, eli tämä on varmaan joku oikeussalihomma. Ehkä. Ehkäpä. Joo. Sitten, saakelin pölysiä nämä kasetit, alkaa aivastuttaa kohta. Kun menneisyydestä ei pääse irti, edessä on umpikuja, kaupungin laidalla. Mä lautan onpa muuten iso ase, josta on niin tarkoitus olla niin oikeassa suhteessa. Mä lautan se, varmaan toi on tämän aseen kämppä. Niin miten toi ase asuu tuolla niin yhdessä huoneessa ilmeisesti kaupungissa? Mitähän se tekee, siis niin tuolta varmaan pistää piipun ulos ja roiskii menemään sitten huvin vuoksi tai jotain. Joo. Kaupungin laidalla. Andy on muuttanut maalta kaupunkiin. Hän asettuu rähjäiseen täysihoitolaan odottelemaan työtä. Joo. Kytevä epäluulo ja pinnalliset ihmiset purkautuvat väkivaltaisen yhteydettöön ja kuolemaan. Mutta kenen? Joo. Valmistu vuosi 83. Oho. Joo. Eli ihme kyllä, että niin kun tohon aikaan, siis varmaan 93 tai jotain, mitä tämä on julkaistu. Finkin on julkaissut tämmöisen 83 vuonna tehnyt elokuvan. Ja siis nämä tekijät ei kyllä yhtään sano mulle yhtään mitään. Että directed by Ken Quinnell, Mark Lee, Tommy Lewis ja Katrina Foster näyttelee pääosan. Siis ei sano mulle yhtään mitään. Mikähän helvetti toi on? Mikä tämä alkuperäinen? City's Edge. Ei sano mitään. Ei todellakaan. Sitten tässä on jenkkiläistä propagandaa. Tuli linnut. Nicolas Cage. Ui, Nicolas Cage. Sean Young ja Tommy Lee Jones. No niin, kyllä. Onks tää joku tämmönen Top Gun niinku helikoptereilla? Saattaa hyvinkin olla. Mukana Phil Collinsin hitti. Do you remember? Mitenkäs se meni? Do you... No joo. Sehän on pyöri kyllä MTVllä tiuhaan tahtiin toi... Do you remember? Mutta mä en nyt osaa, valitettavasti olette varmaan tosi pettyneitä, mä en nyt osaa laulaa sitä tässä. Do you remember? Ei, mä mietin sitä diskobiisiä. No, joo. Ehkä keskitytään mieluummin tähän elokuvaan, eikä musisointi. 90-luvun Top Gunin musiikki. Phil Collins. Loistavat ilmataistelukohtaukset. Henkiä salpaavaa toimintaa. Selvä. Firebirds. Okei. Okay. No teoriassa mun olisi kyllä pitänyt tää joskus nähdä, niin kun, näitähän aina katseltiin, mutta niin kun, en nyt millään muista, onko tää ikinä niin kun, eksynyt meikäläisen videonauhuriin, taikka tullut televisiosta tai jotain, niin kun, ei sano mitään. Mutta niin kun, varsinkin kun tässä on Nicolas Cage, mikä tää saattaa olla
No Nicolas Cage oli tässä vaiheessa ilmeisesti tehty jo ton tehnyt Wild at Heartin, siis tää on vuodelta 90, että onko Wild at Heart peräti samana vuonna tullut ulos, vai onko se 89? En mä muista. Mutta niin kuin kuitenkin samoihin aikoihin Nick Cage oli Wild at Heartissa, ja ei se siinä vaiheessa ollut kyllä mikään starba vielä ihan, että sitten vasta niin kuin, oikeastaan, mitäs sillä nyt oli? No The Rockissa viimeistään, niin se tuli ainakin suuren yleisön tietouteen sitten tämä Nick Cage. Mutta niin kuin ei ainakaan vielä tästä. Joo, tarviipa kyllä oikein harkita, katselenko tuon, koska kiinnostaa näyttelijöiden puolesta kovastikin. Sinäkö se olet? Steve Guttenberg taas. Taas Steve Guttenberg, Jamie Gertz, Shelley Long ja Kyle MacLachlan. Noni, siinähän on taas mainio näyttelijä. Mutta mikäs tämä elokuva sitten on? Hemdale Film Corporation on tuottanut tämmöisen elokuvan kuin Don't Tell Her It's Me. No. Gus, Steve Guttenberg, on sädehoidon seurauksena menettänyt hiuksensa. Hän on surkean näköisessä kunnossa ja välttelee ihmisiä. Gusin sisar Lizzie kirjoittaa romanttisia kirjoja, joita kaikki amerikkalaiset ahmivat. Lizzie, jos kukaan tietää, minkälaisen miehet naiset hullaantuvat. Ja nyt on Gusin aika löytää uusi tyttöystävä. En mä jaksaisi lukea, niin toi kuulostaa niin potaskalle kyllä tämä filmi. Mutta Steve Guttenberg poliisiopistosta, se aina piristää kyllä niin kuin filmiä kuin filmi. Ja aika vähän se oli niin kuin filmeissä sitten, varsinkin se varmaan lopetti nämä filmihommat. Steve Guttenberg meinaa niin kuin joskus tuossa 90-luvun taitteessa sitten. En tiedä, mitä miehelle tapahtuu. Sitten. Who knows? Sitten, ui, perkeleen perse. Oopperan kummitus, Robert Englund, kauhuklassikossa. Joo, ja ohjaajana on none other than Dwight H. Little, joka on, muistetaan paremminkin, ohjannut Rapid Fire-elokuvan ja Steven Seagalin Market for Deathin, kummatkin loistavia action-filmejä. Mutta Dwight H. Little on myös tehnyt tämän pienen kauhufilmin, mikä ei ikinä nyt mun mielestä ole mikään kauhean hyvä ollut. Ai niin, ja Halloween nelosenkin se on ohjannut. Mutta niin kuin, mun mielestä oopperan kummitus ei ole todellakaan mikään erikoinen, vaikka niin kuin kaikki ainekset siinä on kyllä. Siis klassinen tarina ja Robert Englund ja hyvä ohjaaja, mutta kuitenkaan niin muistaakseni ei tämä nyt missään vaiheessa kauhean mukaansa tempaava on. Ja siis tämä Vinkin on kasetti, niin tuttuun tapaan on jonkun verran leikattu sitten. Mulla on tuo jossain hyllyssä löytyy kyllä ruotsikasetti, mikä pitäisi olla kyllä leikkaamaton, mutta niin kuin, eipä se nyt paljon paranna tätä filmiä kyllä. Mutta niin kuin, jos tämän aikakauden kauhufilmeistä tykkää, niin kyllähän tämä nyt pitää ehdottomasti tämäkin katsoa. Että niin kuin, pienellä varauksella suosittelen tätä elokuvaa sitten. Joo. Sitten muutamia vielä käydään läpi. Mitä vittuu persettä, hiiviskeliä. Mikä se semmoinen hiiviskelijä? No kukapa muukaan kuin Gary Busey, sieltähän se kurkkii saakeli. Gary Busey on kyllä semmoinen luonnonnäyttelijä, että niinku se sopii just tämän tuulisi häirikkörooleihin kyllä. Ai. Mun mielestä Tommy Lee Jones ja Gary Busey on ehkä yksi kaikkien aikojen parhaimmat niinku leffapahis kaksitko kyllä Under Siege-elokuvassa kyllä. Niitä on ilo katsella kyllä. Ne miehet selvästi nauttii roolistaan. Mutta entäs tämä elokuva sitten, että niinku tosiaan en ole nähnyt, voit teljetä oven, voit lukita ikkunat, mutta et voi pitää häntä ulkopuolella, sillä hän on jo luonasi. Ai, Gary Busey pistää haisemaan. Tämä voi oikeasti olla hyvä, jos Gary Busey on semmoinen tosi psykopaatti ja terrorisoi perhettä, niin siis kyllähän siinä on jo tarpeeksi syytä kyllä niinku katsella elokuva. Joo. Ja valmistusvuosi oli 89. Ehdottomasti mielenkiintoinen viite. Sitten, joo. Kohtalokkaat jäähyväiset. Kate Nelligan, Kenneth Wells, miljonääripolitiikko oikeuden edes. Oi. Mä oon niin tylsistynyt jo, kun mä katson tätä kanttaa, että niin kuin Egmont-filmin julkaisu ja just tämmönen thrilleri paskahousu filmi, jota niinku on tusinoittaan siis niinku mitä niinku sä voit pistää television päälle ja siinähän se pyörii ja sä voit kaikkea muuta tehdä, siinä antaa pyöriä taustalla. Just tämmönen tän ajan vastinen niinku nykyajan niinku näille mitään sanottu Netflix-filmeille, minkä sä pistät taustalle pyörii ja tekee kaikkea muuta, mutta niinku
Mutta niin kuin, hei, mikä minä olen sanonut, en mä tätä nähnyt. Mutta niin kuin, ei tämä nyt kauheasti houkutakaan kyllä tuosta. Sitten meillä on vähän sinistä showtimea vielä loppuun. Jeff Fahey, tehtävä Egyptissä. No onpa tässä hieno kansi. Niin kuin, toi on tuollainen photoshopattu niin kuin Jeff Faheyn pää tuonne jokin taivaalle. Niin kuin, siis, okay, niin kuin, tässä niin kuin selvästi halutaan tuoda esiin, että tässä on Jeff Fahey kyllä. No, onks tää joku terroristielokuva sitten? Todennäköisesti. Amerikkalainen arkeologi Jake Bonner tekee uransa tärkeimmän löydön. Hän sukeltaa Aigeanmeren pohjasta 2000 vuotta vanhan Aleksanteri Suurta esittämän patsaan. Patsaan sisällä on poltetusta savesta tehty hieroglyfiin koristeltu käärmeen puolikas. Käärme osoittautuu vaarallisemmaksi kuin myrkyhän hampaat tanassa oleva koobra. Jake on yhtäkkiä vihollisten ympäröimänä, eikä bla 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 suunnattomaan aarteen. Okei, tää on vähän joku Indiana Jones-tyylinen moderni seikkailu. No okei, no onneksi tää ei ole mikään terroristifilmi, koska niinku toi Indiana Jones-homma kuulostaa kyllä paljon kiinnostavammalta. Rouva vai rakastajar, Cannor Groupin tuotantoa. Golan Globus esittää Mrs. ja Mistress. Tekijöinä ei ole kyllä näitä olla ketään. Cannon, siis Golan veljeksiä lukuun ottamatta ei ketään kiinnostavaa. Ja tämä ilmeisesti on joku draamakomedia K14. Enpä nyt osaa oikein mitään sanoa. Siis varmasti Cannonin tapaan niin kuin nämä draamakomediat, ne on just sitä itseensä. Eli täyttä paskaa kyllä. Niin kuin ihan niin kuin, siis sori oikeasti Golan Globus-veljekset. Niin kuin Yoram ja niin kuin tämä Menahem, niin vittu oikeasti. Niin kuin. Noita on ihan vittu, niillä on ihan vitusti leffoja. Ne teki varmaan 80-luvulla päälle 100 elokuvaa. Ja niin kuin, siis lukuun ottamatta näitä hienoja miehisen toiminnan klassikoita Chuck Norrisolta, Charles Bronsonilta, Van Dammelta, niin kyllähän ne oikeasti niin kuin, suuri osa siitä on kyllä aikamoista pettuleipää, sanotaan näin kyllä. Cory Haim, Unelma Porsche. Nonni, siellähän se postailee Porschen päältä ja siellä on tommonen tyttö tennismailla kädessä, katselee himoiten miestä ja ajoneuvoa. Nonni. Täydellinen auto, täydellinen tyttö, täydellinen murha. Tai ainakin melkein. Nonni. Epäilisin, että komedia on kyseessä. Kyllä, komedia on kyseessä. Valmistui vuosien 1990. Ja oliko tämä Cory Haim just se, mistä tulee se leffa? Siis Cory ja Cory, se Cory ja Feldman ja Cory Haim. Eikö tämä niinku tappanut itseänsä, kun sitä oli niinku hyväksikäytetty joku äijät saatana, joku hinttiperseet? Oli niin kuin hyväksikäyttänyt ja se sitten tappoi itsensä tai jotain. Niin kuin, tarvii mennä ehkä katsoa se elokuva, älkää ottaa mun sanaa tästä tapahtumasta. Mutta niin kuin jotain sen tyylistä niin kuin potaskaa siinä on taustalla sitten. Joo. Mutta Barry ei tiedä, että hän saa kaupan päälle myös murhatun herra Chamberlainin tuliterän autonsa takavartilassa jotain. Siellä on jotain niin kuin tärkeää sitten. No, semmonen komedia sitten, joo. Ui, vähän venytellään ennen kuin alkaa. Supersäkkiä, sateenkaarta on jälleen kerran meillä supersäkissä. Okei. Pahan riivaama. Ann-Margaret Anthony Hopkins. Ei nyt varmasti sateenkaari niin kuin, katalogin tavoitelumpia kaseteja eikä harvinaisempia, mutta mähän lupasin, että aina kun tulee sateenkaarta, niin meikäläinen heittää sen supersäkkiin, koska onhan se niin merkittävä. Merkittävä sarja keräilijöiden keskuudessa niin Suomessa kuin tuntuu olevan myös tuo Ruotsissakin. Mä liityin semmoitteeseen Facebook-ryhmään, mikä se nyt oli, joku Svenska VHS, ja sielläkin jengi postailee näitä sateenkaarijulkaisuja, missä niinku se leiska on siellä ollut ihan sama, koska siis Suomeahan näitä on levitetty sitten nimenomaan tuolta Ruotsista, ja siis taustalla on justiin tämä, mikä Nordic Video AB ja Hem Video Films ABS 5 lukee tuolla, jos ette usko mua. Sieltähän nämä on tuolla svenskeistä tuotu näille meille ihmeteltäväksi. Tosin siis Ruotsissa on julkaistu huikeasti enemmän sateenkaarijulkaisuja kuin Suomessa, että
joku, joka tietää tarkemmin, mä en nyt muista sitä, mutta niin kuin Suomessa taitaa olla julkaistu ehkä joku 60, 70 tai jotain, mutta Ruotsissa on varmasti reilusti pari sataa tai jotain semmoista. Hei, korjatkaa mua, koska niin tämä oli ihan niin kuin heitto, mututieto. Pistäkää kommentteihin korjausta. Itse elokuvassa, no tietysti Anthony Hopkins siinä on, ja sitten tämä on joku tämmöinen, onko tämä joku tämmöinen kauhuelokuva, missä on tämmöinen nukke. Joo, tämmöinen vertiliguest dammi. Mikä vertiliguest? Siis vatsasta puhuja nukke. Luetaan. Kiehtova psykotrilleri, jota seuraa kuin noidittuna. Eräs maailman parhaimmista hiusten nostattajista. Ohjaus Richard Attenborough. No, tässä nyt kyllä siis Nordic Videon takakannen kirjoittaja äijä ei ole kyllä ihan kauheasti niin kuin niin kuin panostanut tähän duuniinsa. Niin, siis tässä on ihan saatanasti tilaakin ollut siinä. Niin kuin, sillä on varmaan annettu tää leiska, että no niin, hei, siinä on tila, ala kirjoittaa. Kato tää leffo, ala kirjoittaa. Sitten se on varmaan niin kuin miettinyt siitä, että voi vittu, okei, no en mä jaksa nyt katsoa. Niin kuin, en mä nyt jaksa tätä katsoa, tämän ihan paskaa. Niin kuin, mä en keksi tästä yhtään mitään. Ja sitten viimeisenä iltana pierässä tommosen kaksi lausetta siihen. Ja sitten, no niin, siinä, ihan hyvä. Ja sitten se varmaan tää Nordic videon takakannen kirjoittaja äijä sai kenkää, kun se ei jaksanut kirjoittaa kuin pari kolme lausetta. Ja sinne se palkkaa sen toisen äijän, sen mikä on muun muassa kirjoittanut Tuomittujen maahan, mitä me just siteerattiin, minkä Karo viime jaksossa luki sen mahtavan takakansitekstin. Niin se on niin kuin ollut varmaan se uusi äijä sitten. Tai sitten tämä äijä on sama äijä, mutta se on petrannut tosi paljon, kun sillä on sanottu, että ei vittu, hei muuten takakansiäijä. Sun pitää oikeasti vähän yritä edes kirjoittaa jotain niin kuin tosi siistiä siihen, että me saadaan myytyä näitä leffoja. Joo, niin varmaan siinä on käynyt. Joo, ja VHS, hän tässä on, nauha on kyseessä, ja tässä on tämmöinen keltainen tarra, että nämäkin tarratkin välillä vaihtelee. Yleensä nämä tarratkin saattaa olla semmoisia sateenkaarin väreissä, mutta niin kuin tässä kohtaa on kysymys keltaiset tarrat. Joillekin keräjillä nämä tarrojenkin kuvaaminen on joissain tapauksissa on varsin tärkeä. Joo, semmoinen filmi ja semmoiset setit tällä kertaa, kuulkaas. Eipä sinä sen enempää sitten kuule, kun jatketaan ensi kerralla tästä, ja muistakaa se live-lähetyslupaus tästä, että semmoista on tulossa sitten, oi, vittu, katsotaan hyvää perkele leffaa, niin, ei mitään, musaa pyörii, ja hei, se on moro!